Tänään meillä onkin aiheena oikein klassikoiden klassikko. Tämä on nimittäin yksi internetin alkuperäisistä shokkivideoista. Jos olette sattuneet selailemaan internettiä vielä silloin, kun se oli kuin villi länsi, niin olette ehkä vahingossa törmännyt tähän videoon, tai olette kenties vain kuullut tästä. Toivotaan jälkimmäistä, koska en usko, että kukaan haluaisi vapaaehtoisesti tätä videota katsoa. Nimittäin minäkään en vapaaehtoisesti katsonut tätä videota. Mä en hakenut tätä, mä en olisi halunnut nähdä tätä. Eli siis Mr. Hands. Tää on shokkivideo, mistä mä oon kuullut paljon, ja tiesin jo ennestään mitä tässä tapahtuu, niin en nähnyt syytä mennä katsomaan tätä videota. Ja miten mä päädyin näkemään tämän? No tämähän tuli vastaan, kun mä olin katselemassa sellaista mixtapeä kuin MD Pope. Ja siitäkin tulee jossain vaiheessa video, mutta en usko, että lähiaikoina, koska se nimittäin on 3 tunnin pätkä. Ja mä en jaksa yhdeltä istumaltaan katsoa melkein 3 tuntia core-videoita putkeen. Ja tämä Mr. Hands-videohan ei ole mitään verrattuna niihin muihin videoihin, mitä sieltä löytyy. Mutta tämä on sen verran klassikkopätkä, että kyllä tästä nyt oma video pitää tehdä. Video itsessään ei ole kovinkaan pitkä, ja se on aika simppeli. Mies vaan ottaa hevosen kyrpää perseeseen, ja siinä se. Mutta tässä on sen verran hauska toi taustatarina, niin kyllä tämä ihan oman videon ansaitsee sen takia vain. Tämä keissi tunnetaan myös nimellä Kenneth Pinjanin hevosseksitapaus. Kenneth Pinjan oli amerikkalainen zoofili, ja hänet tunnetaan parhaiten hänen mestariteoksestaan, jossa hän ottaa hevosen kyrpää perseeseen. Tämä tilannehan tietenkin kuvattiin, ja se parhaiten tunnetaan nimellä Mr. Hands. Tai ihan suomeksi Herra Kädet. Kennetti sitten kuoli tämän videon jälkeen saaminsa sisäisiin verenvuotoihin. Ja mitenköhän vitussa Kennetti on päätynyt tähän tilanteeseen, missä hän ottaa hevosen kyrpää perseeseen. Uskokaa tai älkää, mutta tällä äijällä oli perhe, mutta se ei selvästikään tyydyttänyt häntä tarpeeksi. Tän äijän alamäki alkoi siitä, kun hän jäi moottoripyöräonnettomuuteen, jonka johdosta sitten hänen oli vaikeampi tuntea kiihotusta, niin kuin ennen. Eli seksi vaimon kanssa ei tyydyttänyt enää, ja tästä päädyttiin siihen, että hän alkoi tunkea valtavia objekteja perseeseensä, mutta sekään ei riittänyt. Tästä sitten päädyttiin zoofilian pariin. Ja zoofiliahan on siis eläimiin sekaantumista. Ja kuten tiedämme, eläimet eivät voi suostua seksiin, joten mulla ei ole mitään sympatioita tätä äijää kohtaan ja mitä hänelle tapahtui. No, Kennethin matkahan tästä jatkui siihen, että hän alkoi kuvailla kaveriensa kanssa zoofileille videoita, missä hän ottaa erilaisilta eläimiltä kyrpää perseeseen, tai muuten hyväksikäyttää näitä. Tarkoituksena oli kai myydä näitä videoita sitten, mutta hän ei niin pitkälle kuitenkaan päässyt, kuten kohta saamme tietää. Ja nytten päästään siihen, että mitä oikein tapahtuu tällä videolla. Yhtenä kohtalokkaana yönä Kenneth ja hänen kuvaajansa tunkeutui jollekin farmille, ja he pääsevät siellä heidän lempihevosensa kimppuun, joka on muuten nimetty Big Dickiksi. Ja mitä videosta näkyi, niin ihan nimensä veroinen kaakki on. Nyt mun pitäisi jotenkin kuvailla tää. Tää ei oo pitkä video, mutta miten mä nyt voisin selittää tän? Kuvitelkaa niinku farmi. Keskellä yötä mies menee kontalleen hevosen alle, ja sieltä se jorpakko otetaan sitten esiin. Kennetti sitten tunkee tätä sen perseeseensä, ja jos et tiedä, niin hevosen kyrvät ovat massiivisia. Sen verran isoja, että niitä ei kuulu tunkea ihmisen perseeseen, koska se... Miten tää nyt parhaiten koska se on sen verran iso, että jos sä yrität tunkea sitä sun peräsuolees, niin se tulee hajoamaan. Tää video ei ollut kovinkaan pitkä, mutta se oli just tarpeeksi kohtalokas Kennethille, sillä tämä johti sen kuolemaan sitten. Hän ei itse videolla kuole, mutta hänen peräsuolensa repeää Big Dickin toimesta. Ihan oikein hänelle. Ja hyviä uutisia on siinä, että Big Dickille ei käynyt mitään. Saattaa olla kyllä vähän järkyttynyt tästä menosta, mutta kuulemma hän voi ihan hyvin nytten. No, peräsuolen revettyä sitten hänen kaveri alkaa vaan miettiä, että mitä vittua me nyt tehdään? Ei helvetti. Ja hän saa tästä mainion idean. Hän vie Kenneth johonkin sairaalan eteen, jättää hänet siihen ja sitten katoaa itse paikalta. No, Kenneth sitten kuolee saaminsa vammoihin. Ja näin päättyy itse Mr. Handsin tarina. Ja mitä tästä opimme? Älkää ottako hevosen kyrpää perseeseen. Ja itse asiassa parempi, että ette koske mihinkään eläimiin. Paitsi, että emme oppineetkaan! Koska juuri tänä vuonna Twitterissä on alkanut trendaamaan joku
uusi Mr. Hands-video, ja ei, nyt on ihan eri henkilö kyseessä, ja ihan eri hevonen. Mä en tiedä, miksi tää on alkanut taas. Ja ei, se ei jäänyt vaan hevosvideo, siellä on vittu kalavideo, joku käärmevideo, mitään lie. Ei. Mikä vittu teitä vaivaa? Täällä on kohta 8 miljardia ihmistä, ja te vittu raiskaatte jotain eläimiä. Nyt jotain vittu rotia tähän hommaan. Mä en ole näitä uusia Mr. Hands-videoita nähnyt, enkä toivottavasti tulekaan näkemään. Toi yksi riitti. Jos Twitteriä käytätte ja sieltä tulee joku horse-video vastaan, niin en suosittele klikkaamaan, sillä voi olla, että se on juuri se video. Oi vittu, mikä teitä vaivaa. Ja semmonen oli Mr. Handsin keissi. Ja mitä tästä opimme? Älkää sekaantuko eläimiin.